Arvoisa puhemies, unionin kasvihuonepäästöistä noin neljäsosa on peräisin liikenteestä. On siis olemassa selkeä tarve vähentää liikennepäästöjä. Liikennettä on siis viherrettävä. Kansainvälisissä ilmastosopimuksissa lentoliikenne on jätetty kokonaan pois. Se tuottaa kuitenkin päästöjä kasvavassa määrin ja se tulisi ottaa mukaan sopimuksiin. Arvoisa puhemies, täällä todettiin, että käyttäjä maksaa -periaate on hyvä periaate. Se allekirjoitan tämän, se on hyvä silloin, jos otetaan myös olosuhteet huomioon. Me tiedämme, että Euroopassa on harvaan asuttuja maita, on alueita, joissa ei ole joukkoliikennettä, ei ole mitään mahdollista liikkua muuta kuin yksityisautoilla, ja silloin kyllä käyttäjä maksaa -periaate ei ole oikea. Jos ajaa huviajua, se on aivan toinen asia kuin jos käyttää omaa autoaan pakottavaan tarpeeseen ilman, että olisi mahdollisuus käyttää joukkoliikennettä. Arvoisa puhemies, tavaraliikenne on pyrittävä suuntaamaan tulevaisuudessa pois maantieliikenteestä. Ja yleinen pyrkimys liikenteessä on oltava pois fossiilisista polttoaineista käyttävistä liikennevälineistä uusiutuvia polttoaineita käyttäviin muotoihin. Arvoisa puhemies, meillä on paljon tehtävää EU-tasolla, jos me aiomme todella pyrkiä niihin tavoitteisiin, joita yhteisesti on lausuttu, eli päästöjä vähennetään. Kysymys on tahdosta, ja koska se on yhdessä päätetty, kaikkien kansakuntien on yhdessä myös tehtävä sen eteen, että päätökset toteutetaan.